Siis tämähän on siis mun jo toinen sähköpotkulauta. Ja vaan tosiin näin lautan suhteen. Mutta joo. Mut mä rupean olemaan sen ikäinen voi mopankin hankkia. Tässä on siis EWE 3530 sähköpotkulauta. Tää kulkee noin 30-25 kilsaa huippunopeudeltaan. Ja tää maksaa kuin 500 € uutena. Ja tietysti tää on ollut mulla nyt joku huono kamera, anteeksi siitä. Tää on ollut mulla joku, oisko nyt vierähtänyt jo 2 kuukautta siitä, kun me tää hankittiin. Akku ei säily niin pitkään kuin luulis. Mut okei, mä ajan aika paljon tuolla nopeimmalla. Mut jos sillä hitaimmalla ajaa, se on kuin 6 kilsaa tunnissa. Sillä pääsee niinku vaikka esim. Kaupungista vaikka Vantaalle. Vois jopa päästä eli joku 30 kilsaa. Että joo, mut tässä on nyt esittelyt tältä kertaa. Ja nyt voidaan lähteä vähän testaamaan. Tää saattaisi vähän täristä, kun ajan ja pidän samaan aikaan kädessä. Pahoittelut. Tää on sitten hiekkatie. Joo. Ei sitten kommenteissa mitään kettuilua siitä, että jos mä nyt kaadun tänne. Se on vaan sitä, että mä ajan yhdellä kädellä tätä esittelyä tässä nyt. Ei kun videointia. Mutta täällä sitä ollaan. Kohta 25 sikki. Tämmöiseen mäkeen tää on tosi huono ajakku. Kuitenkin aika jyrkkä. Kokeilla. Joudun varmaan hyppää pois kiinni. Nyt menee akku aika vitsisti. Noniin, skipataan sen kolla tielle. Noniin. Nat irritatun mena vihun koban paa. Kypärää. No niin, tässä oli kuntalasta tykkään päälle ja kanavan tilaukseen, että pistää videoita. Se on video, moikka!